Oikein hyvää päivää katsoja, tässä on Roni ja tässä on Miklu. Ja tänään avataan taas teidän faniposteja. Tai siis seuraajaposteja. Koska ei saa sanoa fani, koska mun mielestä niin kuin, ei YouTubeilla ole fanei, niillä on seuraaji. Ja nyt. Tämä kokoinen kortti. Tämä menee suoraan tuonne keskelle kyllä. Tämä on varmaan maailman feikein asia koskaan. Ei. Siis otan aivan niin varmaan 1 000 000 euroa maksaa. Ei sillä ole oikeastaan väliä, että onko se feikki. Ei niin, mua edes kiinnosta tällä hetkellä, onko tämä feikki. Mutta mieti, eka juttu, minkä mä avaan, niin saman tien löydään tämmönen Charizard-kortti käteen. Nyt mä ainakin tiedän, minkä näköinen tämä kortti olisi, jos tämä olisi aito. Voi vitsi, mutta... toi on siisti. Jää ilmapallo. Ai niin, eiku, jää ilmapallo. Jää ilmapallo. Sä puristat siitä niin lujaa, että sinne ei mene ilma. Mä en muistanut, että pitikö puhaltaa vai vetää henkeä. Miksi te laitoitte mulle ton vaikeemman pallon? Olipa märkä pieru. Kumman sä syöt? Ei tää karkkia. Jotain puuta. Moi Roni ja Miklu, tässä on Pokemon-kortti. Toi Charizardin lähettäjä. Se oli lyhyt kirje. Lyhyt ja ytimekäs. Ei siinä sen enempää. Ei vittynyt edes nimeä kertoa. Some great fan art. Sitten sä voit lukea sen. That's weird. Moi, täällä kirjoittelee 2 tyttöä. Kuopiosta Essi ja Mimmi meidän mielestä söpö. Ja. Siis teidän mielestä te olette söpöjä vai? Aika itsekästä. Tässä on pieni lahja Miklulle ja... Mitä? Miklulle? Okei. Okay. Ei se ole. Ai pokekortti. Sä voit ottaa sen. Tää on ihan sairaan siisti. Noniin, otettu taas. Tälleen niinku... Taas tappouhkaus. Noniin, mitäs tällä kertaa? Hei Roni, oon 13-vuotias Jere Tampereen läheltä. Mä oon miettinyt aina, että milloin loppuu nää uudet Brain Blasters-tuotteet. Niin joo, totta kai löytyy vielä avaimempi. Mitä ne tekee? Mitä ihmet oikeesti? Sitten täällä on jotain Roni, jotain Ankka-juttuja jostain 2014 Builds Battleista, jota mä en yhtään tiedä, että mitä ne on. Ankka Kala XD ja Roni the Kana, vaikka näyttää ja varsakaalilta, kanalla on kaulakoru. Eikö niin? Pakko teippaa nää rahat tänne näin. Katsokaa nyt tää hieno kirjo on nyt tän näköinen. Tässä näkee läpi. Läpinäkyvää mallia. Toni, kato! En kato. Oho. Meniks kattoo? Tulee suoraan takas. Kato silleen ensi kattoo. Se oli trickshot. Trickshottailu on mun elämäntapa. Vaikka mua kaikki aina dissaa, ei ne osaa ees. I'm beginning to feel like a rap god. Hieno piirustus. Tervetuloa tyttö Tampereelta. Oon kattonut sun videoita vasta hetken, mutta oot silti paras mun mielestä. Tuleeko koskaan Tampereelle esim. Tube-miittiin? En mä tiedä, varmaan Tampereelle joskus tulee jotain ainakin, mitä mä päädyn sinne. Yö, mikä toi on? Sipulin kynsi, joka on kumi. Ei mitään hajua, mä en tiedä pitäisikö tätä syödä vai ei. Voisitko syödä ne 2 karkkia, jotka oli niissä paperin möykyissä? Käykää kattoo. Roni, jos joku kysyy sulta, että voiko syödä ne 2 karkkia, jotka on paperin möykyissä, niin silloin sä sanot vaan ei. Mä sanon viimeisen sanan ja se on... Ei. Mä ainakin löysin toisen niistä ja sit täällä on myös Brain Blastersia. Wuhuu, suoraan takas tonne roskiin. Eiku siis lattia, eiku siis talteen. Meil ei oo täällä roskista. Mä kerään ne sit joskus. Ja täällä on Bean Boozles paperiin kierrottuna. Siis jos te haluatte antaa meille jotain ruokaa, niin niitten pitää olla alkuperäisessä pakkauksessa. Ja se alkuperäinen pakkaus pitää olla kiinni, koska me ei tunketa suuhun mitään teidän takamuksessa käyneitä pillereitä. Ainakaan kameralla. Ja tässä on oikeesti hyvä. Kenes niin se oli? Sorry, famous. Äiti kysyy, missä olet? Olet ollut pois kotoa 5 minuuttia. Minne katosit? No niin. Hirveen määrä kortteja tuli. Hienoja kiiltareitkin löytyy. Fokusaa. Ui vitsi, toi näyttää janot. Kiiltävä Gengar. Nyt löytyy lemppari. Täältä löytyy joku Charizardkin, joka näyttää aika kovalta. Mutta tää on sähkötyypin Charizard. Mikähän tää nyt oikein on? Tässä on varmaan joku tarina taustalla. You know it's real when it's sähkötyypin. Kiitos. Moi Roni, on 10-vuotias tyttö jostain huitsin. Riko, katoin just tätä paperia sun videot toi Romeo ruutun. Ja voitan kyllä perin Skywards. Onko tää kirja liian tylsä, jos on niin? Mitä? Saa ja pitää lukea videoilla. Katsois.dd.lol. Hienoja piirustuksia, joka tulee, olkaa valmiin. Kisumisu. Hei vaan Misu, jos Miklu olisi tyttö, miksi sulla olisi korvat? No herra. Jos Roni olisi tyttö, baby! Huhhuh, jos tollasen tytön löytäis, niin se olisi aika outoa. Se olisi niinku minä tyttö.
Eren! Sä et tiedä, mistä sarjasta on jo. Onkaan toi Jesse Eren. Tää on One Punch Manista. Melkein. Ja tää on Miklulle. Ooh, yes. I'll put that in my files. Tosi saat kyllä säilyttää. Joo, kiitti. Löytyy kaiken maailman Nyan Cat juttui. Rekt. Miklu the Iglu. Ja piirsi sulle tornadon. Mä en kiinnitä. Olisikohan toi Sandstorm enemmän? Roni, tykkäätkö pelata jääkiekkoa? Saa lukea videolla Herrasen jääkiekkoa Suolanen Urhossa. Oliko kivaa, kun Suomi voitti maailman mestaruuden? Ei, en jääkiekossa. No, oliko kiva? Kyllä. Se oli tosi kiva, että en jääkiekossa. Missä sitten se voitti? Soudussa varmaan. Varmaan Soudussa. Soudussa ne on aina ollut hyviä on kyllä. On kyllä ollut. Se Matikainen on kyllä paras soutaja maailmassa. Ja se Tero Pitkämäki. Niin, sekin on ihan hyvä soutaa. Moi Ronin, täällä kirjoittelee 15-vuotias tyttö Lapualta. Googlaa, jos te tiedä, missä se on. Kyllä mä nyt tiedän, missä Lapua on. Se on Lapaluiden alla. Ootteko jolle lähetän postia? Ootko ylpeä musta, paras olla? Tai mun suba? Okei, okay. Chillaa. Mä oon tosi ylpeä. Mä oon oikeesti tosi ylpeä. Mä oon niin ylpeä, että sun pitää pyytää sun kaveritkin tilaa. Oho. Mulla on usein aika synkkiä päiviä, mut sun videot piristää mä... Älä nyt viitti. Oot muuten hyvän näkö... No niin, nyt lopetat jo. Noniin. Näytät väärin. No niin, kiitos. Se loppu on se. Sun pitäisi tulla käymään täällä, ois kiva nähdä. Joo, mä tuun suoraan sinne Lapualle. Vielä pari kysseliä. Lempihedelmä. Mä en tiedä, mikä on hedelmä. Lempi TV-sarja. Päärynä. Lempiruoka. Prison Break. Missä tykkäät viettää aikaasi? Kotona. En mä tykkää missään mua. Mistä puntti on saanut nimensä? Kissasta. Terkuin Lotta. Ai niin, onko perunakellarissa kivaa? Jokes on, joo, mä oon muuttunut sieltä pois. No mä oon siellä nyt. No onko siellä kivaa? Sitten tämmönen hieno pelottava juttu. Okei, sun pitää lukea tää myös sitten. Miksi? No tiedät, että mä en osaa lukea. Moi Miklu, täällä kirjoittelee sama se 15-vuotias tyttö. Mitä sulle kuuluu? No ihan hyvä, mulle kuuluu hyvä, että on kiva juttu. Oot toinen, jolle lähetän fanipostia. Oot niinku ihgu. Kiitos. Oot tosi seps. No, älä kerro tätä Ronille, mut oot hauskempi kuin CXD. En kerro Ronille. Mä oon tosi huono kirjoittamaan kirjeitä, joten oon kirjoittanut tätä 2 päivää. No aika huono oot silloin. Sun pitäis kans järkätä oma meet and greet. Olis kiva nähdä suakin. 2. sulku kiinni. Sit vielä pari kyssäriä. Kuinka vanha oot? No mä oon nyt oikeastaan 17. Mä olin äsken 16, mut täytin tässä kesäkuussa 17. Lempihedelmään on mulla toi tomaatti. Ja kuka on sun lempitupaa? Ja no varmaankin toi Roni. Lempiaine ala-asteella. Varmaankin just joku tämmönen liikunta tai joku tämmönen, joo. Joku samanlainen. Ärsyttävin ope yläasteella, no toi Matti Penttilä ja kuka on paras? No Roni on paras. Sit sä lähti meille vähän tikkareita Brain Blastersia. Miks sä kävit hakea jotain mehua? Kestiks mun liian kauan vai? Ei yhtään kauan kestänyt. Siis se meni tosi nopeasti ja sutjakkaasti ja erittäin sulavasti. Siis munkin mielestä mä olin silleen yllättynyt. Sit seuraava posti täältä löytyy Pokemon Kortteja. Ja sit täältä löytyy myös kirja. Moi Roni, on seurannut sua jo 3 vuotta, joten on tosiaan löytyy sulle postia. On 1500-vuotias Hesasta ja on kattonut sun vinne. Ei se ole Hesasta, se on Stadista. Osaatko arvata, että tulet samaan 60K tilaajaa? No siis mä en koskaan arvannut, että mä saisin 60K tilaajaa. Mä en siis vieläkään pysty kuvitella, että mä sain 60K tilaajaa, joten kiitos. Ensi viikolla on tulos 60K spessu. Teit sen 60K spessu? Varmaan joo. Se tulee uudestaan. Sama video. Mitä mieltä olet mun kuvasta? Sit se on pidetty tikkuuko. Jos sulla olisi supervoimia, niin mikä se olisi? Se, että voisin olla alasti. Kiitos! Ja sitten laittaa meille Pokemon-kortteja, löytyykö mitä? Sulla on lisää Pokemon-kortteja. Tänne löytyy Humble Hotel. Tää on käytetty jo. Niin mutta varmaan onkin. Kuule, mä en tarvi Humble Goleja sul. No. Humble Hotel Rave Partista. Oho. Löytyy kiiltävä Onyx. Tää on kyllä taas yksi näin. Tää on noikin niin läpi, mä en tiedä. Onks tää mitään? Okei. Okay. Okay. Kynttileitä. Stearinia. Löytyy Rapidash. Kiiltävä Rapidash. Ainakin Rapidash pääsi sen alle. Kiitos. Toi oli swag. Sori, mä yritän olla nuorekas ja sanoa koko ajan swag. Swag. Avasit sä jotain jappijutun? Nice. Avataan vielä nää 2 ja sitten toi mä avaan sen. Okay. Eli tuolta on tuossa semmonen iso paketti. Viimeisenä. Voinko ropettaa ton röyhtäilyn? Toi disrespectful for all the viewers.
Okei. Okay. Niinku puhun 50% englantia tässä. Maranja myös Miglu, Gel, on tyttö Hartolasta. Joo, se on suoraan siinä Lapuan alapuolella. Mikä on sun koko nimi? Mikä on sun lempi... Oi vitsi, mitä kysymyksiä. Lempieläin on... Ja sinukkaan näin. Ai niin, sun videot peristään päivää ja aloitusti saat selvää, oot paras, positiivinen ja hauska, ja niin myös Miglu. Haluatko sä kuulla, mitä kaikkea tää on? Sä oot. No. Hauska, järkevä, positiivinen, hyvä editoimaan, asiallinen, sulussa joskus, ja paras. Ja väsynyt. No, väsynyt ainakin. Terveisin Sinja, ja kiitos Sinja, tää oli hyvä, kun mä kävin näitä kortteja läpi niin kuin jossain TV-showssa. Täällä on kuollut lintu! Okei, mikä tää nyt on? Ja sit siinä on kuollut lintu. Jos haluatte lähettää kuolleet lintui postissa, niin lähettäkää kokonaisena, ei pelkkiä sulkia. Älä vaan. Mitä? Täällä on aika paljon paperiklenttejä, ne on mun favorit. Tän sisältä varmaan oli se lintu. No niin, tää on mulle. Avataan samaan aikaan tämmöset. No niin, let's open. N-Y-T. Nyt. Ah. Onks tääkin Forte Rave Parties, mut mulle ei mene tää käteen. Tää on varmaan kaulapanta. Onks, näyttääks, että se menee läpi? Sun pitää kokeilla kovempaa. Täällä mennä rikki. Ei mä viittaa niin olla. Minkä koko sille nää menee? Jollekin vastasyntyneille. Varmaan joo. Give me paperi, sakset! Sä voitit. Ei, sä voitit. Paperi voittaa sakset. Mistä ois tarvinnut, että sielläkin oli tämmönen rinkula? Ei vitsi. Herrais, mitä nää lähes tehdä? Näin. Tää on niinku niis, kun ne edin nilkkakoru. Tai varvaskoru. Noni, lue vaan. On ihan karvanen varvas. Anteeks. Moi Roni ja Miklu. Kysymyksiä. Aiotko Roni tehdä sun kanavalle intron? En. Onko Miklu heittänyt jo talviturkin? Riippuu minkä vuoden. Mietin, kun toi kysymys olisi tullut talvelta. Mysteeripaketteja teille. Miklulle ja Ronille, ottakaa kivispaperisakset. Kumpi saa? No Roni sai nyt ne kaikki, mut mäpä saan nää. Eikä mä oisin halunnut. Dark fruit, plain bastard. Dark fruit, plain bastard. Löytyy harvinaisen Pokemon-kortti koskaan. Ponytail. Ponytail. Joo, siistii setti. Ihan siistii setti. Ai niin, ja tähän loppuun vielä mä ajattelin mainita. Martio Stereo Gaming Headset, tämmönen speedlinkki, päätti lähettää mulle tämmöset tyylikkäät headsetit. Eli tää niinku laitetaan päähän ja mikki laitetaan tuonne taakse ja takaraivosta kuuluu kaikki äänet. Oho, en ole lähdykään. Tää on tämmösen niinku aivan uudenlainen, että tää on niinku takaraivo. Tää on niinku surround sound. Ootsä koskaan miettinyt, että mitä sun kaverin takaraivosta kuuluu, kun se pelaa? No en. Tää on just sitä varten, kato. Niin. Sä saa nää, kato. Todella on hyvä. Oikeesti? Joo, ole hyvä. Ei se saa oikeesti. Eiku mulla väärinpäin, sori. Se oli herra. Sopii sulle. Kiitos. Ei sopi. Wow, ja monta. Mä voin laittaa vaikka 5 tietokoneeseen. Tai 2 nenää ja 1 koneeseen. Mutta tää video oli tässä näin. Painakaa sitä tykkäystä, jos haluatte lisää postivideoita. Ja painakaa tilausnäppäintä, jos haluatte nähdä meidän tulevaisuuden seikkailuita myös lisää. Mun nimi on Roni, ja sun nimi on Miklu. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.